Moro, mä oon Tere Sammanlahti, ja tässä tulee muutama sananen Natosta ja, ja, pikemminkin Naton artikla 5 eli niistä kuuluisista turvatakuista, jotka tämä liittooma jäsenilleen suu. Ää, ä, Naton pääsihteeri Jens Stoltenberg oli käymässä Suomessa ja, ja, pitivät tiedotustilaisuuden myös presidentti Sauli Niinistön kanssa ja ä, Jälleen kerran erittäin jälkisuomettuneessa hengessä median edustajat kyseli sitten Stoltenbergilta, että, että mitä NATO tekee jos Suomeen hyökätään. Ja tämä kysymys on siinä mielessä hirvittävän ällistyttävä, että kun tästä asiasta on puhuttu nyt vuosikymmeniä, ja se on tolkutettu Naton suunnalta Suomelle monta kertaa, että mitä se NATO-jäsenyys tarkoittaa ja mitä NATO-jäsenyys tai, tai NATOn ulkopuolelle jääminen tarkoittaa. Ja silti täällä eletään tämmöisessä kummallisessa jälkisuomettuneisuudessa, Tämä jälkisuomettuneessa ajassa, jossa me, me yritetään etsiä tämmöisiä kummia pakoreetteja ilmiselvien sääntöjen, äh, sääntöjen läpi, vaikka sillä mitään porsaarekia olekaan. Ja, ja pääsihteeri Stoltenberg vastasi tähän hyvin yksiselitteisesti, tämä vastas ollut tismalleen samaan vuosikymmeniä ajan, että jos on Naton jäsen, niin artikla 5 pätee. Ja jos ei ole jäsen, niin artikla 5 ei päde. Eli suomeksi sanottuna. He, jotka on NATO-jäseniä, heillä on Naton turvatakut Ja he, jotka ei ole NATO-jäseniä, heillä ei ole artikla 5 Suomia turvatakuita. Tämä on hirvittävän helppoa. Tämä on vähän samalla tavalla kuin vakuutusyhtiö ei maksa sulle mitään korvauksia, jos sä et ole sen vakuutusyhtiön maksava asiakas. Ja muistutuksena vielä, että vakuutus. Tai vakuutusta ei voi ostaa enää sitten, kun, kun tuota, talo on jo tulessa tai auto on vesiliirrossa, vaan se täytyy ostaa ennen kuin mitään pahaa on tapahtunut. Ja Tämän esimerkiksi tuota, Ukraina joutui kokemaan, kun, kun tuota, Putinin Venäjä vallotti Kriminiemin osana hybridioperaatiota ja Ukraina on ollut siitä asti sotatilassa Venäjän kanssa. Mutta äh, tässä nimenomaan kävi niin, että, et Ukraina äh, venytteli sen, sen tuota, jäsenyyden kanssa, ja sitten kun tapahtui jotain, niin Ukraina tietenkin ano polvilla, että he pääsisivät osaksi NATOa, mutta kun NATOon ei pääse, jos on sotatilassa tai on valmiiksi kriisissä. Äh, me voidaan katsoa tästä hyvin tästä kartalta, että, et mikä, minkälainen osa Eurooppaa me, tai Itä-Eurooppaa me sinällään ollaan. No ok, Ruotsi edelleen leikki leikkii olevansa puolueet on kaikissa asioissa. Suomi kuvittelee näin kans, vaikka esimerkiksi maailmansotien aikaan Suomen oli pakko liittoutua pelastaakseen oma itsenäisyytensä. Me liittouduttiin Saksan kanssa ja pelastettiin meidän itsenäisyys. Ilman sitä yhteistyötä niin Suomi olisi ollut kokenut tämän puna-terrorin ja saman kohtalon, minkä Itä-Euroopan maat koki sitten Neuvostoliiton diktatuurin, kommunistidiktatuurin alaisuudessa. Mutta tämä viiteryhmä on tällä hetkellä se, että me ollaan täällä valko ja Ukrainan kanssa, Moldovan kanssa osana tätä Itä-Eurooppalaista äh, tota, esirippua tuonne itäänpäin. Ja, ja tota, no, Valko-Venäjä tunnetusti on Putinin äh, marionettien äh, hallinnassa ja, ja, Ukraina on tällä hetkellä sodassa Venäjän kanssa. Ja, ja Suomi voi tietenkin valita, että minkälainen tulevaisuus me itsellemme halutaan. Minä en haluaisi Valko-Venäjän tai Ukrainan kohtaloa, vaan mieluummin, mieluummin näiden läntisten äh, tota, sivistysmaiden kohtalo, jossa me ollaan osa tätä äh, läntisten, äh, puolustus, tai läntisten äh, sivistysmaiden ja, ja tota, jälkiteollisten maiden puolustusliittoumaa, joka takaa sitten jäsenille nämä turvatakuut. Ja niin kuin sanottua, niin Venäjä ei, ei hyökkäile NATO-maiden kimppuun virot ja, ja tuota, Liettuvat Latviat on, on saanut olla rauhassa ja jos jotain painostusta onkin kohdistunut, niin Nato on heti rientänyt auttamaan. No, Nato-jäsenyydessä on totta kai muitakin hyviä puolia kuin pelkästään tämä artikla 5 ja sen Suomat turvatakuut, on tiedustelutieto, halvempi ää, tuota, puolustuskalusto ja niin edespäin niin edespäin. Suomi käytännössä täyttää kaikki nämä vaatimukset ja me ollaan oltu Naton ää, tiivis yhteistyökumppani jo pitkään, mutta jostain syystä suomalaiset pelkää tätä Nato-jäsenyyttä. Ehkä se johtuu siitä, että meidän jälkisuomettuneet poliitikot on onnistunut aivopesemään suomalaiset pelkäämään Nato-jäsenyyttä ja, ja suomalaiset vakuuttuneeksi siitä, että jos Suomi tulisikin osaksi tätä läntistä arvoyhteisöä ja läntisten, puolustu, äh, läntisten maiden puolustusliittoa, niin, niin sitten Venäjä ehdottomasti samantien hyökkäisi meidän kimppuun, mikä ei tietysti pidä paikkaansa. Sen näkee täältä aivan mainiosti äh, ja taas päinvastainen on, on totta. Jos ei kuulu Naton, niin Venäjä saattaakin hyökätä ja miehittää osan kyseisen maan, maan tuota alueesta. Mutta sillä tavalla, täsmennän vielä, että Naton artikla 5, jossa siis taataan turvatakuut Natomaille, niin tarkoittaa nimenomaan Natomaita. Jos et ole Naton jäsen, niin turvatakuut ei sitä maata koske. Ja jos olet, niin turvatakuut koskee tässä asiassa ei ole mitään epäselvää ja mitään tämmöistä NATO-optiota ei ole olemassa. Joko olet NATOn jäsen tai sitten ette ole. Ja toivottavasti Suomi nyt tekisi pian sen, sen järkevän päätöksen, jossa, jossa me liitetään ää, NATOn jäseneksi ja ollaan sen täysivaltainen jäsen, eikä niin, että me tässä kuvitellaan, että me, että me ollaan tässä jotenkin jalka välissä porstuassa ja, ja, sitten päästään pirttiin sisään, jos ulkona rupii, tulee liian kylmä. Niin se ei ikävä kyllä toimi. Mutta tällä kertaa, täältä tähän me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.